Moikka ja tervetuloa tänne Lankakaisen YouTube-kanavalle. Mun nimi on Mervi ja mulla on siis tosiaan semmonen lanka- ja käsityötarvikekauppa kuin Lankakaisa. Ja Lankakaisa toimii Kiurveellä ja on pääasiassa verkkokauppana, mutta meiltä tuolta pihapiiristä löytyy 2 työmaakonttia, jonneka sitten on rakennettu semmonen konttimyymälä. Eli siellä voi asioida sitten sovituilla aukioloajoilla ja sitten kun somekanavia seuraamalla ja verkkokaupan etusivua, niin mä aina siellä ilmoittelen sitten, että milloinka puoti olisi auki ihan ilma että varaa sitä käyntiaikaa. Ja useimmiten mulla on silleen vielä ne päivät, aukiolopäivät, että torstai ja perjantai on aika vakiintuneet aukiolopäivät ja sitten vielä silleen, että ne on niin kuin 2 otteeseen on auki, eli päivällä ja sitten niin kuin iltapäivästä illasta. Et siinä on huomannut, että se on ollut ihan semmoinen kiva, että töiden jälkeen ennättää tai muiden päivän touhuja. Ja se, miksi mä nyt sitten lähdin tämmöistä ihan videoa tänne YouTubeen tekemään, on se, että Lankakaisallahan on YouTube-kanava ollut ihan jo useamman vuoden, mutta se on ollut sitten aika hiljaiseloa täynnä. Että tämä kuvaaminen ei ole mulle mikään semmoinen luonnollinen juttu tai silleen. Niin sitten se on vaan aina jäänyt ja sitten mä oon vähän tätä vastuuta pakoillut. Mutta nyt mä ajattelin, että eihän siinä, kun rupeaa vaan kuvaamaan ja kuvaa ja laittaa. Ja sitten kyllä se sitten vaan katsoo, että miten se ihmisiä kiinnostaa. Ja tykkäättekö te katsoa tämmöistä, että sitten niitä kommentteja on tosiaan kiva saada, että olisiko tämäkin tämmöinen jatkossa kiva, jos aika säännöllisesti tekisikin näitä neulevideoita tänne, työaiheisia videoita. Ja toinen juttu on sitten semmoinen, että mehän ollaan tuon Miskuknitsin Minnan kanssa niin aloitettu semmoinen neulepodcast tai vlogi, miksi sitä nyt voisi sanoa, kuin Neule Saarella. Ja siitähän ensimmäinen osa on jo julkaistu ja se oli tuonne Miskuknitsin YouTube-kanavalle. Ja meillä olisi nyt vähän tarkoitus, että me vuorotellaan nyt näitä kanavia, minnekä me se live sitten, missä se live pidetään, että se on sitten livenä ja siitä jää tallenne tosiaan YouTubeen. Että tämmöisiä juttuja tässä ja sitten mä ajattelin tässä samalla, että täytyyhän se nyt näyttää, mitä mulla on kesken. Mä oon varmaan tämmönen keskeneräisten kuningatar. Aina on paljon kesken. Mutta tässä on se hyvä puoli, että kun näitä on paljon kesken, niin sitten 1-2 yllättäen, niin niitä valmiita on sitten kerralla paljon. Ja mistähän mä nyt aloittaisin? Voisin kyllä itse asiassa näyttää muutaman valmistuneen työn tähän alkuun, jotka nyt on Lankakaisaa seurannut. Että Lankakaisahan löytyy somesta sitten niin kuin Facebook ja Instagram ja TikTok. Ja Instagram on varmaan se semmoinen mulle luonnollisin paikka olla tai helpoin paikka. Et Facebook on vähän semmoinen hankala, mutta kyllä mä sielläkin oon ja laittelen sinne päivityksiä ja sitten niin kuin siihen sivulle. Ja sitten vielä löytyy semmoinen kuin Lankakaisan neulejutut. Ja siellä on sitten, sinne voi käydä laittamassa niin kuin sitten mitä ihanuuksia te olette tehnyt ja niin päin poikki. Ja siellä on aika ajoittain kyllä siis yhteisneulontojakin. Nytkään ei ole kauan kuin meillä, anteeksi, nyt mulla kaatui toi kuvausvalo. Ja mä en nyt meinaa pätkästä tätä, koska mä oon nyt tähän kuvaamisen vauhtiin päässyt, niin mä nostelen tuon valon pystyyn. Anteeksi. Mutta tää on nyt ehkä sitä siedättämistä siihen, että me ollaan ihmisiä ja nyt kuvaukset tehdään niin kuin ne kuvataan, ja koska nyt ei olla mitään kuvausammattilaisia. Niin siedätyshoitoa, joo, siis ajatus katkesko se. Niin, joo, siellä Lankaisan neulejutut ryhmässä, niin on tosiaan, siellä on aika ajoin näitä yhteisneulontoja, pääasiassa sukkia on tehty. Mutta joo, nyt niihin valmistuneisiin. Olette varmaan siis siellä somekanavilla nähnytkin tätä. Tää on nimittäin semmonen, täällä on tarina semmonen, että mä oon oppinut isoäidin neliön virkkaamaan. No nyt tulee 2 kuukautta. Tää on vähän reilu ehkä. Ja mä olin niin innossani siitä, että mä halusin tehdä siis tämmöisen takin. Tätä on vilahellut ja siitä pyörii ihan videokin tuolla. Ja tää on aivan ihana. Mä oon pitänyt tätä ihan järjettömän paljon.
Siis tää on siis semmonen tormuutakki, mikä mulla on töissä ja millä mä menen kauppaan ja ihan mihin vaan. Tää on just semmonen sopiva ollut näille ilmoillekin, kun tässä on näitä reikiä. Et vaikka tää on tehty kaupunkilangan kivijalasta, niin tämähän on paksu. Mutta siis semmoinen sopiva kuitenkin, kun tää on tämmönen reikäinen. Ja sitten nämä työt, mitä mä niin esittelen, niin langathan näihin kaikkiin löytyy sitten Lankakaisasta, että se helppous tässä kanssa on, että ei tarvitse lähteä niitä lankoja ehtimään, että mistä saa mitäkin. Mutta tosiaan tää on nyt kivijalasta esimerkiksi tehty ja sitten täällä on muutama semmonen, mulla oli jämää jostain sukista, niin on pyynikkiä. Eli se pyynikki on se kimalteleva kivijalan vahvunen. Siinä on tosi hento toi kimale ja se kimale on, tää peissi on sitä pyynikkiä. Ja se kimale on silleen musta kivaa siinä, että se ei niinku säikiinny neuloissa, että se pysyy siinä hyvästi. Ja sitten tämän takin erikoisuus on ehkä se, mitä mä olin muihin takkiin nähnyt. Niin täällä kainalossa on siis tämmönen 6-kulmio. Eli se tehdään samalla kuin siis toi 4kin, mutta siihen tehdään 6 kulmaa. Ja siitä tulee silloin niin kuin 6 kulmio. Ja se asettuu tähän kainaloon tosi nätisti. Eli tämmönen oli tämä takki. Ja siis palat on sitten niin kuin yhdistetty siis silleen virkkaamalla, että tavallaan se sama rytmi on jatkunut näissä saumoissa. Saako tästä näytettyä? Mutta tämmönen. Sitten toinen valmistunut työ, jonka varmaan aika moni on myös nähnyt, jos olette Neuleiden yöryhmässä tai seuraatte Neuleiden yötä. Neuleiden yöhän on semmoinen minun ja Miss Kugnitsin järjestämä tapahtuma. Niitä nyt muutaman kerran vuodessa aina järjestetään ja sitten siellä on meitä yrittäjiä niin kuin muutamia. Me on pidetty semmoisena pienenä tapahtumana se ja niin päästään sitten aina vähän toinen toistamme tukien siellä sitten vähän näyttämään, että mitä kaikkea kivaa meillä on myynnissä. Se on tosi kiva tapahtuma. Se on kelloajalta asettuu siihen noin kello 4-11. Ja silloin tosiaan live-esitystä tunnin välein ja semmoista. Eli semmoinen ryhmäkin kannattaa sieltä Facebookista kaivella tai tulla sitten seuraamaan tuonne Instagramiin, Miss Kugnitsin ja minun kanavia, niin saatte siitä tietoa. Niin siellähän meillä oli sitten semmoinen, että mitähän sitä neulospaita yhteisneulontana. Itse asiassa parasta aikaakin on muuten meneillään, se ohje on vielä sillä saatavilla. Ja Tää on siis paita, mutta koska tää lanka on aivan ihanaa, niin mä oon tehnyt tästä itselleni tunikan. Mulla on tähän siis keskeneräisenä taskut. Jostain kumman syystä taskut on hirveän hias neuloa. Ja mutta siis semmoiset tormuutaskut, että eihän tää nyt kestä painoa, tämmönen neulos. Mutta kuitenkin mä tarviin semmoisen tormuutaskun, mihin voi tyrkätä puhelimen, kun jos on käyttänyt tavaraa. Tai sitten tuolla myymälässä, niin äkkiä saa johonkin siksi aikaa niin kuin käsistä pois, jos on jotain selattu ohjetta tai jotain muuta. Niin tämmönen. Tää on aivan ihanaa. Mä menisin sanoa, että kangas, mutta tää on niin kuin melkein kuin kangas. Tää on puuvilalankaa. Ja tää on tämmönen vähän niin kuin epätasainen. Tän kuuluu olla epätasainen, mutta tää tuntuu niin ihanalle. Ja niin tässä on lankana. Tää on Miss Kugnitsin kirjoittama ohje. Niin tämmönen kuin Concept by Katian Pluma. Tää niinku keräälläkin jo näyttää tämmöiselle tosi hauskalle. Ja tää on siis, tässä on niinku puuvillaa 85 ja sitten on polyamidia se 15. 50 grammaa on kerässä ja 150 metriä. Tässä on tosi kivat nämä värit. Ja siis tässä ei ole kaikki värit, mutta siis on tämmöisiä vähän kirkkaampia värejä ja sitten on semmoisia hairakampia värejä. Ja sitten, koska tämä kesähän on kesäneuloiden aikaa, niin tosi paljon neulon itse niin kuin puuvilalankoja.
tai puuvilasekotelankoja. Ja nyt mä huomaan, että multa jäi tästä yksi virkkaustyö, mutta mä taidan sen jättääkin sitten siihen seuraavaan videoon, koska sekin on kesken. Ettei tästä tulisi kuitenkaan nyt ihan tuhottoman pitkä tästä videosta. Ja kun mä luulen, että mä olen aika puhelias ihminen, niin voin jopa rönsyillä tässä asiasta kukkaruukkuun välillä, niin saisin pidettyä tämän niin järkevän mittaisena. Mä itsehän tykkään katsoa tosi paljon neulepodcasteja, just semmosia, mitkä on 20 minuuttia minne, koska se on useasti mulle vaan se aika, milloin mä ennätän neulomaan. Eli silloin mä otan sen hetkeni. Ja mua ei haittaa, jos se jää kesken, koska mä pystyn sit sitä jatkamaan sitten toisellakin kertaa. Mutta semmoinen 20 minuuttia, puoli tuntia, niin se on just semmoinen hyvä hetki, että kerkee vaikka jotakin hihaa edistää tai tämmöistä rahtineulontaa, vartalo-osuutta edistää tai jotakin. Mutta et tulee se semmoinen rauhoittumisen hetki, ennättää jo tulla siinä. Ja sitten jos on aikaa, niin sitten mä katson tosiaan useamman peräkkäin. Tai sitten jos on jotakin ihania pitkiä yli tunnin mittaisia, niin jaksan katsoa. Ei ole ongelmaa. Mutta jos tosiaan nyt näihin keskeeräisiin, niin tässä mulla on tulossa kesäneuletta. Ja tää on nyt sitten ohje löytyy. Mä tykkään itse tosi paljon, kun meillä kaikilla on tosi paljon ohjeita ja niin kun, ohjeita löytyy. Mutta mä oon semmonen, että mä tykkään ostaa lehden. Useasti kun käyn kaupassa, niin mulla on nyt tää suuri käsityölehti 5/25. Niin täällä on semmoinen, hetkinen, totta kaihan mä en nyt sitten tätä merkannut tähän. Mutta tämmönen Merja Ojanperän suunnittelema neule. Siihen tulee tommonen helppo pitsikuvioksi sitä voisi sanoa. Ja sit periaatteessa täällä on nyt sit kirjoneuletta, mutta ton mä jätän pois, teen yksivärisenä tämän. Tää oli tosi kauniin näköinen. Onks tän nimi nyt kuin? Tää on vaan teepaita nimeltään. Ja tosiaan Merja Ojanperän suunnittelema poutapaita. Olisiko tän nimi? Niin tätä on tekemässä. Ja mulla on lankana tässä tämmönen kuin Svartaforetin Cecilia. Eli tää on tämmönen vähän niin kuin ketjumainen. Saanko mä se jotenkin tarkennettua nyt? Vähän niin kuin tämmönen ketjumainen. Siis tosi kiva lanka. Tämän tyyppistä lankaa ihan näillä samoilla metreillä, eli 50 grammaa 110 metriä ja tiheys on toi 21 silmukkaa, niin on aika monella merkillä, että periaatteessa nyt kaikkien merkkien nämä langat on mitä luultavampinkin, niin kuin vähän semmoista samanlaista, samat metrit ja sama tuntu ja sitten sama koostumus, eli 53 on sitä puuvillaa, 33 viskoosia ja sitten on 14% pellavaa. Tosi ihanan tuntunen lankaneulo ja aivan ihanan tuntunen, siis semmonen pehmeä. Et soljuu kyllä ihan tosi kivasti puikoilla, että tätä on ollut kyllä ihan tosi into tehdä. Ja kyllä saa ollakin, kun on tässä nyt vielä tätä rahtineulottaa ennen kuin pääsen tuohon parhaateen osuuteen, eli siihen kaarokkeeseen ja tuohon pitsipintaneuleeseen. Mutta tämmönen mulla on nyt työ alla. Ja tuosta Ceciliasta mä samalla nyt näytän sit tossa, kun mulla on noin värit tässä. Mä oon vähän hassussa laatikossa, mutta siis tähän löytyy tosi kivoja värejä. Tätä on tässä kun on tää pellava, niin siihen tulee vähän semmonen maanläheisyys. Vähän huonosti kyllä toistuu nuo värit, mutta no en mä nyt tiedä, on nää ihan kivasti. Mutta sitten on tämmöstä vähän sähäkämpää sinistä ja esimerkiksi vihreitä. Sepä oli vähän rumasti. Ja sitten ihan tämmöstä kirkasta. Nyt sitten on näitä
näitä tämmöisiä maanläheisiä värejä. Ja on tosiaan, tykkään neuloja, eikä säikiinny. Et vaikka niin tää on tosiaan tämmönen ketjumainen, niin ei tää säikiinny neuloissa. Tosi kiva lanka. Suosittelen. Ja just tosiaan tuommoinen puuvilla pellavan sekoite, niin onhan se aivan tosi niin kuin kivan tuntune. Sitten niin kuin päälläkin, ja sitten kuten niin kuin tästäkin huomaatte, että tää on niin tämmönen rento. Mä neulon tätä, resorin mä tein 3 puolikkaalla. Ja sit mä otin 4 puikot. Tähän mä oon nyt jonkun matkaa neuloin sit sillä 4, mutta tulin sitten siihen tulokseen, että niin otin 3 7/5, että sen vartin pienemmän puikot saan pikkasen vielä tiiviimmän tästä. Et näinkin voi tehdä, että kesken kaiken vaihtaa puikkokokoa, mutta mä ajattelin, kun se tulee tuonne Helmaan, niin kyllä sitä tuota kaupasta tai tuota ympärysmittaa tuolla on kuitenkin, että ei se haittaa, jos se nyt sitten vähän sieltä on sitten isompi tai tilavampi. Ja tosiaan toi varttikoko niin minun käsialassa niin suuntaan ja toiseen, niin sillä on aina vaikutusta. Että se aina vähän riippuu niin kuin tosiaan langasta. Että esimerkiksi vaikka olisi samaa vahvusta sukkalankaa ohutta, niin, mutta se pyöreys ja kierre on erilainen, niin sit mä sen sillä varttikoolla sit aina täsmään sen. Sitten seuraava keskeneräinen. Pälyilen tässä ympärilleni. Onko minulla se ohje tässä mukana, että voin näyttää. Tää on ilmaisohje. Tästä tulee toppi. Eli tää on nyt tehty tää yläosa. Ja nyt pitäisi vaan sit pätkytellä tätä alaosaa, kummikos päin tää nyt tulisi näin päin. Tää tulee. Tässäkin on lanka aivan ihanan tuntuista. Voit on hankala näyttää, kun on näillä puikkoloilla, mutta kyllä sitä varmaan. Ja tosiaan, kun mä kastelen, niin toi pitsihän aukeaa tuosta tosi nätisti. Ja lankana on tässä, ja mä näytän kohta se ohjeen, mikä tää on. Niin on tää Nova Eco. Tosi ihanan tuntunen puuvilalanka. Mulla on täällä kopassa tästä tämmönen väritarjonta skaala täällä. Eli tässä on tosi paljon värejä. Nyt en muuten muista, onko vasuuni täynnä kaikki värit vai uupuuko tästä joku. Mutta tässä kanssa on niin kuin tosi herkullinen kattaus näitä kaikenlaisia värejä. Mullahan on sitten tässä nyt värinumero 48245. Eli ihan semmonen niin kuin tavallaan peruspuuvilalanka, mutta ei ole semmonen jänkki. Tässä on 50 grammaa ja 170 metriä. Ja tosiaan puikkosuositus on 3 milliä. 40 asteen pesulla tässä. Ja ohje löytyy ilmaisena. Tuolta Järppuun Ravenrusta ainakin. Mä en muista, onko mä linkannut tämän verkkokaupassa tämän ohjeen sitten muuten itse asiassa tuon langan kohdalle. Sen voisinkin tarkistaa. Ja se on tämmönen kuin Humle pitsitoppi. Eli tämmönen aika avara. Tuossa mä nyt voin näyttää tätä ohjetta, kun tää on tosiaan ilmasohje. Niin. Ja tää on, nyt rupesin katsomaan. Joo, ja tää on siis itse asiassa tälle Nova Ecolle onkin tämä ohje. Jo valmiiksi, niin tässä ei tarvinnut sen enempi kikkailuja sitten tehdä. Puikot 2,5 millin muistaakseni, vai onko ottanut? Mulla on tiukka käsiala, niin mä voin aina välillä näitä vähän sitten täsmätä tosiaan sillä varttikoolla, mutta mä muistelen, että mulla menee ihan ohjeen,
Ei oo, 2,5 teen minä tätä. Mutta tää on kans semmonen tosi kiva, niinku tavallaan peruspuuvillalanka. Että ja edullinen, hyvä lanka. Ei ole semmoinen jänkki ja ei säikiinny tälleen neuloissa. Eli on siis semmoinen kiva ja tulee tämmönen, niin kuin tästäkin varmaan näkee, että tulee tämmönen niin kuin rento tästä jutustansa tai neulospinnasta. Mutta tätä mä nyt on sitten näitä 2 puseroa tässä neulonut. Nythän on ollut tosi viileä kevät, niin ei ole silleen ollut kauhean kiire eikä hätäkään näiden kesäneuloiden kanssa, että kun ei ole vielä oikein kesää päästy alakuukaan, ja eipähän tuon olekaan. Mähän elämä nyt kesäkuun, ei olla edes vielä puolivälissäkään, niin meillähän on lämpimät päivät vielä niin kuin eessä päin. Ja kaikki puhuu kesälomista. Se on ihanaa olla kesälomalla, ai että. Mutta mulla on tänä kesänä luultavasti nyt semmoinen tilanne, että mä en varsinaista kesälomaa pidä. Mä vaan vähennän töitä. Ja mutta kaikesta ilmoittelen sitten tuolla somekanavilla ja siellä verkkokaupan etusivulla, että jos tulee semmoista muutaman päivän esimerkiksi postitustaukoa tuohon. Että me käydään kyllä reissussa, mutta ei mitään niin kuin viikkosotalla ei olla pois peräjälkeen. No, mutta se nyt näkee, miten on. Me ollaan karavaanareita, niin meillä on tuo liikkuminen sillä lailla aika helppoa, että kun otetaan vaan auto alle ja lähdetään ja sitten voidaan heittää. Mutta nyt oli tosiaan tarkoitus, että ei hyvin pitkiä, niin kuin, siis ajallisesti pitkiä reissuja tehdä, että ei tosiaan viikkosotalla olla missään kiertelemässä. Meillä on tässä vähän maalaamisia ja semmosia tässä, ulkorakennusten maalauksia sun muuta. Niin miehen loma taitaa mennä aika pitkälle sitten, niin kuin tehdään niitä siinä loma-aikaan porukalla. Mut joo, onpa muuten tosi kiva itse asiassa ollakin tässä neulomassa teidän kanssa. Toivottavasti teitä viihdyttää yhtä paljon kuin minua. Mut joo, siis on se. Ja siis kun toi neuleaika on niin vähissä, niin se tuntuu, että tää istahtaminen tähän, niin tää oli tosi hyvä idea. Meillä on tässä semmoinen 2 hehtaarin tontti. Eli tämmöistä kesälaittamista on tosi paljon, koska mähän elän kesästä. Mulle se lämmin ja aurinko ja tuolla ulkona oleminen, niin se on kyllä sitä ihan sitä parhautta. Että nyt niin kuin äänestä kuulee, että on tosiaan ollut, on ruohoa leikannut ja kasvimaita laittanut ja kukkia purkkiin ja nyhtänyt sieltä ja nyhtänyt täältä rikkaruohoja ja voikukkia on pakko nyhtää, ne muuten tunkee tämä koko tontin täyteen. Mutta ulkona on ollut ja laitellut tuonne kesäkalusteita ja semmoista kivaa pientä touhua, mutta se vähän meinaa aina tuonne hengen päälle ottaa, mutta sekään ei haittaa. Tähän on vain hetkellistä. Mutta joo. Tämä voi olla tietysti aika semmoista yksitoikkoista, jos mä vaan istun tässä ja neulon. Ja loppuuko multa jutujuoni, tai no ei mulla varmaan aiheet lopu. Ehkä keksisin vaikka mitään kertomista tässä samalla, mutta mitäs mä nyt jatkaisin. Mä voisin kaupasta vielä kertoa tosiaan sen verran, että mullahan on siellä kaupassa semmoinen kuin VIP-klubi, eli siihen kannattaa liittyä. Siinä tilataan samalla uutiskirje. Ja VIP-klubi sitten, eli kerryttää pisteitä, eli tavallaan ostamalla tienaat. Kun sä saat 200 pistettä täyteen, niin sulle tulee automaattisesti seuraavana päivänä kello 12, niin järjestelmä lähettää sulle automaattisesti 10 € lahjakortin.
Ja sen voit sitten hyödyntää puolen vuoden aikana tekemällä ostoksen joko verkkokaupasta, mutta sitten noin lahjakortin koodit, kun sulla on mukana se, niin käy sitten myös tuolla konttipuodilla. Ja VIP-pisteitä kertyy sitten totta kai myös tuolta konttipuoti-ostoksista, että kunhan vaan käytät aina sitä samaa sähköpostiosoitetta, niin sinne sähköpostiin sitten pisteitä kilahtelee. Ja tosiaan kun se VIP-klubit, ei osaa enää puhua, kun on jo niin innossa, mutta tosiaan ne VIP-klubi, niin se rinnastetaan markkinointiviestiksi. Niin sen takia siihen vaaditaan sitten se, että siihen raksiruutuun laitetaan ja tilataan samalla sitten se uutiskirje, jolla sitten kohdennetaan sillä sähköpostiosoitteella sitten ne pisteet oikeaan paikkaan. Että siinä vielä vähän tästä kaupasta, jos Lanka-Kaisa ei ole tosiaankaan tuttu vielä ja tuommoinen VIP-klubi on unohtunut tai ei ole huomannut, että siellä on semmonenkin hienous olemassa. Ja verkkokaupasta voisi sitten sen verran sanoa, että täällä ei nyt näitä yön hiljaisia tunteja ja päivän lepohetkiä on käytetty ihan pelkästään siihen, että tuolla myyrästetään tuolla pihamaalta laittaen, vaan meillähän verkkokauppa nyt sitten uudistuu, selkeytyy ja semmosia touhuja tuolla taustalla on tehty ja vähän sanotuksia uusia etitty ja vähän niin kuin pohdittu sitä, että minkälaisesti, mitä kaikkea nyt siihen tehdään ja on siis tehtykin ja on jo suunniteltukin, mutta nyt on semmoinen hieno säätö vielä siellä menossa ja ennen kuin sitten päräytetään käyntiin ja julkistetaan se, mutta että semmoistahan kuuluu nyt tähän Lanka-Kaisan kesäkuuhun, että tätä semmoista niinku uudistautumista myös sinne verkkokauppaan. Ja tosiaan se konttipuoti on nyt sitten vähän ollut semmoinen, se on itse asiassa varmaan aina kun asiakkaita tulee, niin sitten siellä on aina on minä sanomassa, että täällä on vähän sotkusta, kun mä en ole nyt ennättänyt, mutta tosiaan joo, mä en tuolla konttipuodissani tee mitään töitä. Eli siis mä menen vaan silloin sinne, kun pakkaan niin teidän tilauksia ja sitten kun tulee asiakkaita, niin mä oon vaan ainoastaan silloin, että se varsinainen lennonjohto, niin mulla on toimisto täällä meidän kotona, jossa sitten järkkäilen kaikki asiat. Mutta joo, nyt mä huomaan, että olen kuvannut 28 minuuttia päälle. Elikkä tää voisi olla ihan hirvittävän hyvä aika lopetella tai sitten ei. Koska mullahan on vielä yksi keskeneräinen työ näyttämättä, jonka mä ihan ehdottomasti haluan näyttää. Ja ne on nyt nämä sukat. Ja nämä sukathan me on aloitettu nyt sen kunniaksi, kun meillä alkoi se Miskukditsin Minnan kanssa se Neulessaarella podcasti. Eli näihin on nyt sitten kans ohje olemassa. Ja näissä on erikoisuutena sitten semmonen, että näissä on pyöreä kärki, ja nämä aloitetaan siis varpaista. Pyöreä kärki näissä sukissa. Useimmitenhan se on vähän semmonen suora täältä. Mutta itse tykkäsin sitä ja sanoinkin Minnalle, että miksi ei voisi tehdä nyt semmoista pyöreätä kärkeä. Kun se on vähän semmoinen, että mä tykkään itse siitä pyöreästä kärjestä. Ja sitten näihin tulee kantapääksi fligle heel, eli sen on Minna sitten suomentanut. Se on lentävä kantapää. Ja se on semmoinen, että jos tykkäät lappukantapäästä, varresta varpaisiin neulottavista sukista, ja lappukantapäästä, jos on ranskalainen käännös, niin tämä kantapää on aika pitkälle samantyyppinen. Eli siis se istuu tosi nätisti se sukka sitten siitä kantapäästä.
Eli semmonen herkku on nyt sitten tulossa näihin sukkiin kanssa. Ja tosiaan ohje on kirjoitettu sukkapuikolla neulottavaksi tai sitten luuppaamalla. Eli nyt jos on sitten silleen, haluaa jo niin kokeilla sitä luuppaamista, tai että ei ole koskaan neulonut varpaista varteen sukkia, niin tää on sitten ihan tosi oiva ohje myös lähteä tekemään tätä. Ja sitten kun näitäkin tosiaan niin tehdään tavallaan niin kuin yhteisneulontana, niin sitten aina on se tuki ja turva siellä vähän, että jos ei me ennätetä neuvomaan tai ei nähdä jotakin kysymystä sitten tai niin päin, niin sitten niitä voi sitten vähän niin kuin kysellä, niin me sitten neuvotaan. Mutta joo, näistä tosiaan kaikista näistä Neulesaarela-jutuista ja neuleiden yöstä, niin niistä saa sitten tietoa noista meidän somekanavista ja Lankakaisan somekanavista. Mä linkkaankin sitten tohon alle, niin pääsette sitten ottamaan niitäkin seurantaan. Mut joo, jotta ette kyllästy ja tuutte katsomaan seuraavankin videon, niin mä lopetan videon nyt tähän. Ja kiitos kun olit mukana katsomassa. Ja ota kanava seurantaan, tykkää ja jätä kommenttia. Sitten on aina vähän kivempi tätä jatkoakin miettiä, että tulisiko näitä kuvattua ihan oikeasti silleen säännöllisesti, kun jos mulla olisi katsojia ja seuraajia. Mut joo, ei mitään. Kiitos ja neulomisiin nähdään. Moikka!